Joo, hei, siis mä oon kyliäkemään periaatteessa semmoisella tittelillä kuin paikkatietokoordinaattori CSL, ja mun ensimmäinen työtehtävä siinä on paikkatiedon käytön edistäminen Suomen korkeakoulussa sekä yliopistossa että AMKssa. Sitten siihen eteen me tehdään useita eri juttuja siellä. Mutta tässä mä nyt en puhu niin paljon siitä, mitä mä muuten teen, vaan yritin miettiä, että miten paikkatieto voitaisiin hyödyntää tutkimuksessa. Paikkatiedot ehkä on siellä vähän poikkeuksellinen kaikista muista tiedosta, että siinä on viime vuosina ollut hyvin vahva kulttuuri, varsinkin julkishallinnon puolella, että omia aineistoja avataan. Tilastokeskus on avannut jonkin verran, mutta varsinkin maanmittauslaitos on tehnyt ison avauksen 3 vuotta sitten, kun ne avasi kaikki tärkeimmät aineistot melkein niin kuin täysin avoimeen käyttöön. Ihan aluksi mä miettisin, että mä teen semmoisen kertauksen, että mikä on paikkatieto, kun usein ihmiset sanoo, että ne ei edes tiedä, mitä on paikkatieto, mutta oikeasti kyseessä on kuitenkin semmoinen aineisto, tai sellaisia aineistoja, joita ihan varmasti jokainen meistä käyttää. Ei ehkä ihan päivittäin, mutta kuitenkin usein, että aina kun pitää mennä jonnekin, niin mä itse vähintään otan jonkun Google Mapsin auki ja katson, että missä se paikka on. Että tännekin tulo ilmeisesti usein oli vaikea, että piti katsoa kartasta, että mihin ollaan menossa. Itse asiassa oikealla ylhäällä näkyy ilmakuva tästä alueesta. Mä en tiedä, moniko olisi tunnistanut sen itse. Voin nostaa käsiä. Aika moni. Tämä on aika helppo alue, että kun täällä on se meri niin lähellä. Paikkatietoja siis onkin niin kuin hyvin erilaisia. On sellaiset ilmakuvat tai satelliittikuvat. Näistäkin vielä sitten eri versioita, että voi olla semmoisia väärän värikuvia tai sitten semmoisia normaali ilmakuvia, kuten tämä on. Sitten siellä oikealla alhaalla on OpenStreetMap, sen semmoinen Wikipedia-tyylinen aineisto, että siinä ihan kuka vaan voi lisätä omia aineistoja ja se kattaa koko maailman. Suomen alueelta se on kohtuullisen hyvä jo tässä vaiheessa. Sieltä tietysti on niinku alueellisia eroja, että jos sen voi olla niinku paikallinen aktiivi, joka on lisännyt kaikki yksityiskohtat, ja sitten toisella alueella voi olla ehkä vain ne tärkeimmät tieto. Siinä kuvassa sit ei ole kaikki tieto, mitä paikka OpenStreetMapissa on, siellä on vain tiet siitä OpenStreetMap-aineistosta. Mutta OpenStreetMap-aineisto on siis esimerkki semmoisesta vektoritatasta tässä, että siinä on kaikki tiedon semmoisia viivoja. Jos siellä on joku talo, sitten se voi olla pista tai pieni polygoni. Toisaalta se ilmakuva oli semmoinen rasteritata, että siinä on semmoisia pikselejä, kun ehkä valokuvista on tuttu. Että aina kun zoomaa sisään, sitten siinä tulee näkymään semmoisia pieniä nelikulmia. Ja sitten täällä oikealla, tai siis miten se nyt menee? Ennen oli vasemmalla, nyt on oikealla. On itse asiassa yhdistetty 2 eri aineistoa. Siinä on alempana on maanmittauslaitoksen semmoinen yleiskartta ja sen päällä, ei siis tähän ei ole nyt laitettukin, mutta siellä on tilastokeskuksen just ruutuaineistoa väestön tiheyttä. Ei ole yllättävää, että Jyväskylän keskustassa asuu enemmän ihmisiä kuin siellä ympärillä sitten. Tässä on vielä niitä 2 eri muotoa siitä paikkatiedosta kuvattu ehkä tarkemmin. Tämä on siis niitä vektoreita, mitä on siellä ylhäällä, pistet, viivat ja polygonit, ja sitten on rasterita, missä on niitä pieniä pikseleitä. Verrattuna ehkä johonkin tai ihan normaalin piirustuksen näihin, ehkä semmoinen lisäominaisuus on se, että yleensä siihen siellä kartalla näkyvään objektiin, siinä taustalla on sitten semmoisia ominaisuustietoja. Tässäkin sattuu olemaan tilastokeskuksen, nämä vanhat kalvot itse asiassa. Ilmeisesti tilastokeskuksella on hyviä esimerkkejä. Se, osaatko sanoa, onko se Paavo juuri tässä? Voi olla. Siinä Paavossa vähintään on hyvin paljon erilaisia. Siis ne muistaakseni jotain ikäluokkia, että miten paljon siinä on jossain ikäluokassa ihmisiä, jossa on siinä. Tai ilmeisesti tämä on nyt kunta-aineista, mutta hyvin samanlaista sillä Paavossakin ilmeisesti on. Ja sitten toinen tärkeä asia näissä paikkatietoaineistoissa on just ymmärtää, että semmoinen leireistä tai tasoista koostuva aineisto yleensä. Et aikaisemmin siellä oli just se
tässäkin oli niinku yhdistetty kaksi aineistoa, että oli se taustakartta, jonka päällä oli laitettu sitten niitä tilastokeskuksen aineistoja, että sen hyvin tyypillinen, että siihen, että saatan jonkinlainen kartta, siihen yhdistetään eri aineistoja. Sitten muutama esimerkki, millaisia tutkimuksia on tehty. Tässä on THL:n sairastavuusindeksi. Tässä nyt vasemmalla sitten näkyy semmoisen perinteisen listan, että siinä on kuntia niitä indeksejä. Ilmeisesti harvalla tulee jotain käsitystä, että miten nämä luvut nyt Suomessa sijoittuu sitten semmoista listasta. Mutta jos ehdotan semmoista karttaa, niin sitten jonkinlainen trendi tulee ihan selväksi kaikille. Tässä on nyt Tampereen työpaikkojen tiheys. Et siinäkin on selvästi se keskusta ja sairaala-alue ja Hervanta, jotka erottu. Tällainen tuloksena on aika simppeli kartta ja varmaan ei tarvita hirveästi selityksiä siihen. Mutta sen laskemisen tarvitaan jälleen aika paljon semmoista työtä ja lähtötätä. Että semmoisenkin kartan ilmeisesti, siinä on joka ikinen työpaikka ilmeisesti ollut niin kuin laitettu kartalle, että siitä on sitten laskettu vasta semmoinen nätimpi kuva. Tässä on tehty semmoinen, jälleen tilastokeskus. Tilastokeskuksen puolessa on tehty semmoinen analyysi, että ne ruuttotyöllä on joku väri, ne on semmoisia, ne ei varmaan näy, mutta noin pienet pisteet, ne on oikeastaan siis semmoisia ruutoja, joissa ihmisiä asuu. Että miten pitkään sieltä kestää ajo lähimpään sairaalaan. Niin varsinkin siellä Pohjois-Suomessa ne ajat voi olla aika pitkiä. Mutta tässä just, niinku, tähän nyt pystytään aika hyvin laittamaan koko Suomi samalle kartalle. Ja ehkä selviää, että missä sairaaloita on liian tiheän. Tietysti ei sano nyt kaikkea, mutta ja missä ehkä... Ai se meni tähän. Siis esimerkiksi tuossa ehkä olisi semmoinen paikka, mihin tarvittaisiin joku sairaalaa lisää. Niin semmoisesta visualisoinnista usein selviää asiat paljon helpompi kuin jos olisi joku... Mä en tässä osaa kuvitella, mutta joku hyvin pitkä taulukko, että jokaisella kunnalla olisi joku arvo annettu. Jälleen se olisi hyvin vähän vaikeammin ymmärrettävissä. Tässä vielä yksi esimerkki enemmän luonnon puolelta. Tässä nyt metsien tilavuus, Metlän teemakartta. Tässäkin tuloksena kohtuullisen selkeä kartta, miten tässä kartassa mitä tummempi, sitä tilavampi, tai siis enemmän se kuutioita siellä metsässä on. Mutta tämänkin kartan takana on hyvin, hyvin tarkkaa satelliitti-ilmakuva-aineisto, josta on aika monimutkaisella menetelmällä itse asiassa se tämä kartta laskettu. Sitten vielä yksi semmoinen visuaalisempi esimerkki. Tässä on nyt... Tunteeksi kukaan? Mistä tämä on? Ei ole kaukana. Ehkä mä en tiedä. Missä se on? Anteeksi? Joo, kaivopuisto siellä on, joo. Niin, tämä on nyt täysin automaattisesti tehty semmoinen virtuaalireaalisuus. Siinä on yhdistetty maanmittauslaitoksen laserkeilausaineisto ja ilmakuva. Ja siitä on tehty semmoinen 3D-malli. Siinä, oi tässä on virhe, se on itse asiassa Nykyään maanmittauslaitosta geodeettisessä laitoksessa tämä on tehty. Joo, no sitten jos itse haluaisi tehdä jotain tämmöisiä karttoja tai jotain yksinkertaisempiäkin, niin siihen, että saataisiin jotain paikkatietojen analyysiä aikaiseksi, tarvitaan lähinnä aineistoja ja jotain softaa. Yleensä siihen käytetään, löytyy semmoisia erikoissoftia. Ja sitten ehkä tällä hetkellä tärkein on se, että löytyisi se ihminen, joka osaisi tehdä sitä analyysiä. Että se paikkatieto
tai siis se geoinformaatika nimellä se yleensä yliopistossa kulkee. Semmoista opetusta annetaan melkein kaikissa yliopistoissa nykyään, mutta se on aika pieniä kurssi. Se vähän riippuu, että Helsingin yliopistossa ja Turussa kuulemma nykyään on ongelmana, että kaikkea ei voida ottaa mukaan. Mutta joissakin yliopistossa on se ongelma, että järjestetään kursseja, mutta opiskelijoita ei tule. Mutta periaatteessa nykyään ohjelmistoja saa ihan varmasti. On sekä hyvät konsortiot yliopistolla meidän kautta tai sitten niitä ilmaisia ohjelmistoja. Ja aineistojakin löytyy aika pitkälti avoimena datana tai sitten tietysti myös hankittavana datana. Paikkatietojen ohjelmistosta voisin sanoa, kun täällä oli selvästi hyvin useasta korkeakoulusta ihmisiä, niin meidän kautta on saatavilla kaksi ArcGIS ja MapInfo kaupalliset softat. Näissä molemmissa konsortioissa on yli 20 korkeakoulua mukana, niin on hyvin todennäköistä, että oma kotiyliopisto on näissä mukana. Mutta jos sitten ei ole, niin löytyy nykyään myös ihan kohtuullisen hyviä avoimen lähtökohdan softia, varsinkin näihin semmoisen yksinkertaisempien tehtäviin ne soveltuvat todella hyvin. Niin meidän kotisivulla on semmoinen GIS-software-sivu, siellä on jonkinlainen suosituslista niistä avoimen lähtökohdin softista. Sitten kun se softapuoli on mun mielestä nykyään aika yksinkertainen, siinä on useampi vaihtoehto, mutta periaatteessa niillä kaikilla pääsee hyvin alkuun. Niin aineistopuoli on sinänsä selvästi vaikeampi. Kun vaikka siellä on niitä avoimia aineistoja, niin sen aineiston löytäminen voi joskus olla aika vaikeaa. Niin onneksi paikkatieto osalta on Suomessa maanmittauslaitoksen ylläpitämä paikkatietojen hakemista, jonne on tarkoitus kerätä siis ihan kaikki Suomen paikkatietojen aineistot on avoimet sekä ei-avoimet. Siinä voi olla joku lisenssi ja siinä on mukana myös sellaisia, jotka eivät ole avoimia. Se paikkatiedon hakemista saa vain metatietoa, se metatieto on kaikilla avointa. Se löytyy kahdesta eri paikasta, jos ne linkit löytyy sieltä. Sitten näiden lisäksi suosittelen tietysti meidän ylläpitämän Paitoli-palvelua, josta kohta kerron vähän lisää. Ja sitten meillä on myös OpenStreetMap, josta puhun kohta lisää. Mutta jos sitten haluaa aineisto niin kuin ulkomailta, Suomen ulkopuolelta, niin sitten menee vaikeaksi. Sit ei ole mitään semmoista yhtä hyvää metatietopalvelua, mihin voi mennä niin kuin hakemaan, että mä nyt haluan täältä jostain Afrikan kulmasta jotain tieverkostoa vaikka. Niin jotain semmoisia globaaleja aineistoja on laitettu meidän kotisivulle, sinne on tullut aika pitkä lista. Mutta käytännössä Google tai joku muu hakukone on se, millä sit niitä etsitään, että se voi joskus olla sitten vaikeakin. Esimerkiksi niinku korkeusmalleja globaaleja on noin 10 erilaista, jokainen sanoo, että meillä on paras. Niin sit se jää silloin tutkijan vastuulle tai siis tehtäväksi arvioida, että mikä sit se oikeasti on paras. Paitoli-palvelu aloitti jo 10 vuotta sitten. Se sai alkunsa Suomen Akatemian infrarahoituksesta, kun CSC ja useat Suomen yliopistot yhteisesti hankkivat tärkeimpiä Suomen aineistoja. Se oli semmoista aikaa, kun avoimista aineistoista ei edes unelmoitu ja aika kovalla hinnalla sitä ostettiin aineistoa. Mutta sitten huomattiin, että nämä on aika isoja aineistoja, että mihin ne laitetaan, että kaikki yliopistot sitä pääsisivät edes käyttämään niitä, vaikka ne on nyt hankittu. Ja sen takia sitten CSC:lle perustettiin semmoinen selaimella toimiva latauspalvelu, mistä oli kohtuullisen helppoa sitten latata niitä aineistoja. Itse kun mä aloitin siinä 2005, sitten ensimmäiset kuukausit meni siihen, että yritin saada selvää, että tässä levyllä on niin tämmöisiä aineistoja, mutta kun aineisto nimi on KP100, että mitä se sitten oikeasti voisi olla. No se oli geologisen tutkimuskeskuksen kallioperäaineisto 100 000. Mutta siinä meni hetki ennen kuin sain nämä kaikki selvitetty, että mitä siellä on. Ja nyt 10 vuoden aikana Paitolaan on kerätty lisää aineistoa. Se, että nykyisin myös useat Paitolin aineistot ovat ihan avoimia, niin se ehkä viime vuonna oli semmoinen päätöspaikka, että jatketaanko aina Paitolia tai lopetetaanko sen takia, että
on nyt avoimena saatavilla kaikki aineistot. Mutta sitten päätettiin kuitenkin jatkaa. Siis yksi tärkein syy on ehkä se, että Pythonissa on myös näiden avoimien aineisten historiallisia versioita juuri sieltä vuodesta 2005, kun aloitettiin. Että usein varsinkin maanmittausaineksen tapa on se, että sieltä niiden palvelusta saa sen tämän hetken viimeisen version. Mutta jos sä haluat tietää, mikä oli vaikka hallintojakko 5 vuotta sitten, sitä sieltä maanmittausaineksen palvelusta ei löyty. Niin meillä on niinku näitä vuosiversioita sitten tallennettu sen mukaan, mitä niitä on ollut. Ja toinen nyt iso muutos on se, että nyt on annettu myös korkeakouluille mahdollisuus julkaista omia datoja. Kun siinä on mun mielestä ollut tähän asti selvästi puutetta, että sen on ollut pikemmin poikkeus paikkatietotutkimuksen puolella, että sitä tutkimusaineistoa olisi julkaistu mihinkään, että se on yksittäiset semmoiset tapaukset, missä mä tiedän, että on tätä tehty. Nykyään palvelun pääsee kaikki käyttämään. Siellä on osa aineistoista on etelän hakasuojattu, että sinne pääsee vain korkeakoulujen tunnuksilla, mutta suuri osa aineistoista on ihan kaikille käytettävissä. Ja opetus- ja kulttuuriministeriö tukee palvelua ja CSC pyörittää sitä sitten käytännössä. Tällä hetkellä Pythonissa on näiden toimittajien aineistoja selvästi eniten ladataan maanmittauslaitoksen aineistoja. Sitten kohtuullisen uutena palveluna meillä on vielä OpenStreetMap-rajapinta. Siitä on tehty semmoinen, tässä nyt on koko kaikki leijerit näkyvissä, että siitä saa kohtuullisen hyvän semmoisen taustakartan, mitä sitten voi käyttää oman kartan taustana. Ja sitä voi käyttää sekä selainsovelluksessa tai sitten niissä desktop-sovelluksissa. Meidän kotisivulta löytyy myös jonkin verran ohjeita. Ja sitten tietysti käytettävän softan kotisivuja voi käyttää tai googlaa. Ja sitten aina siellä oman kotiyliopistosta kannattaa etsiä ne geoinformatiikan henkilöt. Joo, sitten meillä on myös uutiskirja ja jonkin verran myös semmoisia ihan kaikilla nämä Facebook-ryhmät ja positiolehti, että jos on aiheesta kiinnostunut, niin näihin kannattaa tutustua. Joo. Kiitos, jos on aikainen kysymyksiä. Nyt on aikaa muutamalle kysymykselle. Joo, kiitos Marian Johnson tilastokeskuksesta. Olen tässä miettinyt, tuossa Anttikin puhui siitä, että meillä on tämä etäkäyttöjärjestelmä, jota kautta voi saada tämmöistä hyvin käyttöluvallista aineistoa käyttöön. Eli kun tässä on just ero näissä aineistossa, on joko näitä, jotka me pystytään antaa suoraan ulos käytettäväksi, kuten esimerkiksi tämä Paavo ja sitten ruutuaineistot, jossa on tehty niin, että yksittäistä henkilöä ei voi tunnistaa siitä aineistosta. Mutta tutkijalla on myös mahdollista saada käyttöön sitä aineistoa, missä yksittäisiä henkilöitä voi tunnistaa. Ne ei saa sitten julkaista sellaista aineistoa, mutta ne voi niinku tämmöistä tarkkaa aineistoa käsitellä, mitä ei ole karkeistettu. Mutta me ollaan mietitty sitä vähän, että tähän etäkäyttöjärjestelmään, jota yhteiskuntatieteilijät ja kansantaloustieteilijät ja muuta käyttää aika paljon, niin ei ole vielä kukaan tullut kysymään tämmöistä tarkkaa aluepaikkatietoa siihen järjestelmään. Ja meillä ei olekaan siellä mitään paikkatieto-ohjelmistoa nyt vielä, koska semmoista kysyntää ei ole vielä ollut. Me vähän niin kuin mietitään, että pitäisikö meidän niin kuin valmistautua ja niin kuin jollakin tavalla, että onko se vaan sitä, että sitä tietomusta ei ole olemassa, että voisi saada niin kuin tarkempaa aluetietoa tätä kautta, tai onko se niin, että nämä oikeastaan nämä niin kuin ruututiedot ja tämmöisiä, missä on jo otettu huomioon tämä niin kuin tietosuoja-asia, on niin kuin helpompi sitten käyttää paikkatiedossa, että ei tarvitse mennä niin tarkalle tasolle. No, mä en sanonut, mutta itse asiassa eniten toivottu uusi aineisto Pythonin on juuri tilastokeskuksen ruutitietokanta ja toi YKR. Siinä on vaan se hintakysymys ollut. Tai siis itse siinä ei ollut, siis tähän asti ei ollut mahdollista saada semmoista kaikille korkeakouluun jaettavaa versiota. Että kyllä siis just näitä aineistoja kysytään jatkuvasti tälläkin hetkellä just pari
päivä sitten sain viestin siitä, että onko mitään uutta kuulunut näistä aineistoista. Että kyllä varmaan se kiinnostus on kova. Itse en nyt tässä miettimään sitä, että jos siellä etätyöpöydässä, että miten siellä se paikkatietoaineiston käyttö sitten kun ihan käytännön tasolla, kun, kuten mainitsin, näissä yleensä käytetään niitä desktop-sovelluksia. Et miten niin kuin ihan teknisesti sit saataisiin jotain niin kuin softaa käyttöön näiden aineistojen kanssa. Mutta kyllä ehdottomasti mun mielestä asioita voitaisiin viedä eteenpäin. Korkeakoulun puolelta ihan varmasti on kiinnostusta asiaan.